Kolmas lähtö olettaa Toto 65 pelin on ravintola Siipiveikot lähtöryhmä alemiversille 2000 metriä pois numero 2 Tilias Abraham. Lop 3 Toto 65 pelet se första av delingstryke numero 2 Tilias Abraham. Lähtö on liikkeellä startti matkaa runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 4 artikekselings kärkeen, hyvin liikkeelle 6 Checker Point, ja tältä vaatii keulopaikkaa 7 Global Option, ja kärkeen siirtyy 6 Checker Point, 7 Global Option haastaa, ja hakee kärkipaikan, kun ollaan ensimmäisessä kaarteessa, 6 Checker Point, ja jatkaa näin johtavan takana, 4 artikekselings kolmantena sisällä, sitä seuraa 1 Moonlight Cloud, 5 on 3 Satovec Hossa, 6 Theodore Villeneuve, ja porukan päättää 8 Darth Vader. Junassa mennään ja avauspuolikas aikaan 10,5. Reipas avaus kolmatta lähtöä tuota 65 avauksena on 1,5 kierrosta matkaa maalin ja kakkosuosikki 7 Global Option johtaa. Kolmas suosikki 6 Jaguar Point seuraa sitä. Sitten 4 Artit Kekselens kolmantena sisärataa pitkin takanaan 1 Moonlight Cloud, jonka tuntumassa lähdönnä suosikki 3 Satopec Hossa. 5 Theodore Villeneuve ja 8 Darth Vader päättävät jonon ja jono. Aukeaa, kun numero 3 Satopec Hossa kääntää toiselle radalle ja lähtee etenemään kohti kärkihevosta. Kärkihevonen numero 7 Global Option, tämän vuoden Vermon menestyshevonen. Sille 13,5 000 metriä 16 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kierrokselle. 6 Jaguar Point on johtavan tuntumassa sisäradalla, sitten 4 Artti Keksenen se kolmas sisäläisen rinnalla toista rataa ensimmäisenä 3 Satopec Hossa. Sitä seuraa toista rataa pitkin 5 Theodore Villeneuve. Tallikarteista on runsaat 800 metriä matkaa maaliin, tänä sisärataa pitkin 1 Moonlight Claudio, porukan päättää 8 Darth Vader. Viimeistä kertaa takasuoralle ja 7 Global Option jatkaa kärkipaikalla. Sen takana 6 Jaguar Point, 4 Arctic Excellence on kolmas sisällä. 3 Satopec Hossa edelleen tämän rinnalla. Sillä siis kärkeen hieman matkaa ja kolmas puolikas mennään 12,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja vauhti on edelleen hyvää. 7 Global Option johtaa. 6 Jaguar Point on aivan sen kannoilla ja kääntää nyt toiselle radalle, kun 3 Satopec Hossa lähestyy sitä ja kärjessä vain lisää vauhtia. 7 Global Option johtaa 10 metrillä. Numero 6 Jaguar Point, jonka rinnalla on 3 Satopec Hossa. Runsaat 200 metriä matkaa maaliin ja 7 Global Option johtaa edelleen. 6 Jaguar Point teki viimeksi vahvan loppusuoran. Tulee edelleen hyvin. Tulaa loppusuoraan 150 metriä matkaa maaliin. 7 Global Option johtanut koko matkan. 6 Jaguar Point on peesannut. Tulee tuntumassa. Lähestyy metri metriltä. Tulee aivan rinnalle. Mutta ykköseksi pitää jälleen kerran 7 Global Option. Viimeiset 500 metriä 14.0. 6 minuuttia on aikaa nyt neljännen lähdön esittelyyn. Defilering om 6 minuutter. Kolmannen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 7 Global Option. Se on helppoa kuin heinän teko, pitää vain toi vauhti osaa jakaa oikein. Et tiesin, että sieltä tulee lujaa, mutta väärä hevonen tuli kylläkin. No mut hei, taktisesti taisit tehdä just sellaisen juoksun kuin mitä suunnittelit. Ei täällä pärjää muuten. Se on oltava tuossa taktiikkahommassa Suomen paras, taikka Moilanen ja Korven Pekka ajaa ohi joka kerta. Ennen starttia sanoit, että hevonen on ihan miljoona superhienossa kunnossa ja sen se näyttää. Miksi se on näin? Se on niin pirun hyvän sukunen. Se on yhdestä maailman parhaasta periyttäjätammasta.
Ja sitten taisit myöskin sanoa, että hevosen on annettu nauttia elämästä. Tämmöisiä voittoja kun tulee, niin saako Global Ops nauttia tämänkin jälkeen elämästä? Joo, ilman muuta saa. Ja siellä on kenvarkentiinilaisia varsoja tulossa, että se on aika aliarvostettu ori. Ne on vaikeita, mutta kun peli pelittää, niin niille ei mahda kukaan mitään. Ja Global Opsonilla huikeet 14 voittoa tässä vaiheessa. Mitä sitten vielä? Yritetään ajaa niitä voittoja vaan lisää. Siellä tullaan takana lujaa, että ei ole helppo tänä vuonna olla voitokkain hevonen, mutta odottakaa, kun Lassik Patti tulee tauolta, niin eiköhän se pistä vielä paremmaksi. Kiitos ja onnea. Suuri kiitos. Kiitos. Kohti seremoniakehää astelee onniteltavaksi Siipiveikkojen lahjoittaman loimi yllään 6-vuotias runa Global Option, joka ottaa jo 4. perättäisensä voiton ja voittoaika tänään 13.3. Global Optionin on kasvattanut Hans Neleen, omistaa Pekka Mäkisen kuolinpesä Tampereelta. Erkki-Pekka Mäkinen ohjastaa ja valmentaa. Siipiravintola Siipiveikot on Suomen ja Euroopan ensimmäinen kanan siipiin erikoistunut ravintola jo vuodesta 1993. Siipiveikot.fi sivustolta löydät siipibaarin, joka on lähinnä sinua. Voittaja onnittelemassa seremonia paikalla Pekka Ylihouhala ravintola Siipiveikoista Tampereelta sekä Vermon hallituksen jäsen Antti Serkamo. Lähdön 3 tulojärjestys on 7-6-3 Global Option, Jaguar Point, Zatopek Horseshoe, 6-3, Ordingsvöldimål, Lop 3.